Hello. Joku muuta kyseli tuossa pari kuukautta sitten, että miten meikäläinen tekee meidän biiseihin biitit. Niin mä lähden itse semmoiselle idealla ja asenteen liikkeelle, että mä teen ekana kertsit, koska kertsi on kuitenkin biisin tärkein osa. Mä pyrin tekemään siitä semmoisen hyvän ja toimivan, kenties jopa tarttuvankin. Ja kun sitten kertsi on tehty, niin sitten mä vasta niin kun alan miettiin, että millainen olisi alku, tuo A ja B osat ja sitten ehkä mahdollinen C osa. Mutta tosiaan kertsin teen ensin. Ja sitten kun mennään ihan siihen asti, että avataan ohjelma ja niin poispäin, niin totta kai mä ihan ohjelmassa sitten teen se rumpukompin siihen totta kai ensin, jonka päälle on sitten helppo rakentaa sitä melodiaa, mitä on mielessä miettinyt, niin poispäin. Mä voisinkin vähän näyttää tuosta meidän uusimmasta biisistä, johon meikäläinen biitin tekee, eli tuosta Matsafakas Poispa jo kesä, että miten siihen on päästy. Eli tässä näette koko tämän rumpukompin. Ja tosiaan tämän biisin rumpukomppini muodostuu kolmesta eri elementistä, eli tuosta ylimmäisestä kikistä, eli bassorummusta. Tosiksi ylimmäinen on clapsit, eli kädet, eli noin taputukset. Ja sitten on toi kolmas, eli hi-hatti. Joo, eli tämän mä tosiaan teen sitten ohjelmassa ihan ensimmäisenä, kun mä alan uutta biisiä väsää. Joo, tässä näkyy koko biisin kertsi. Ja tän mä oon tosiaan ihan ensimmäisenä miettinyt, kun oon lähtenyt uutta biisiä työstään. Tältä näyttää. Eli kertsin teon jälkeen mä oon väsännyt siihen soinnutuksen. Ja tää sama sointukuvio toistuukin koko tän biisin ajan. Nyt voitais kuunnella, miltä kuulostaa tähän asti. Tässä on tosiaan nyt vasta tää rumpuraita ja sitten soinnut. Eli kuunnellaas. Joo, kuulostaa varmaan aika tutulta. Mutta itse asiassa tästä puuttuu vielä muutama instrumentti, mitä itse biisissä oli. Elikkäs pistetään sen takaisin. Mä pistin tähän nyt takaisin tämmösen, että soinnut. On toi pattern 6. Ja se on tosiaan ihan pieno. Elikkä niinku pieno soinnut tulee sitten noissa kohdissa, missä näkyy palkkeja. Kuunnellaan nyt, miltä kuulostaa. En tiedä, ei varmaan kuulu kauhean hyvin, mutta pientä eroa voi löytyä. Joo. Eikä siinä vielä kaikki, eli sitten siitä puuttuu tämmönen pattern 4, joka kulkee kans myös näin saman sointukuvion mukaan. En nyt osaa sanoa, mikä soitin se on, mutta joku ihmeellinen se on. Kuunnellaan taas. Noin. Ja siinä meillä on valmiina tän biisin A-osuus, eli tää ihan alku ennen kertsiä. Jees, nyt hypättiin suoraan tänne kertsiin. Ja nokkelimat varmaan huomaakin jo, että tää pattern 13 näyttää aika tutulta. Eli tää on ihan sama kuin tää pattern 2. Eli sama sointukuvio toistui myös kertsissä. Ja oikeastaan, tai toistuukin koko biisin ajan. Ja eli soitetaan vähän pattern 13, niin kuulette vaikka. Eli se on toi tuttu. Sitten pattern 5 on tää kertsi, piano. Tämä. Sitten voidaankin kuunnella, että miltä tää kertsi kuulostaa kokonaisuudessa. Joo, noin. Totta kai täällä on vähän muitakin raitoja sitten. Täällä on esimerkiksi 9 raitaan bassoa. Tossa 8 on pieni crashi, tulee just ennen kertsiä. Mikäs toi 7 oli? Itse asiassa muista, katsotaas. Elikkä joo, se on tämmönen nice kuoro. Mikä soi hiljaa täällä kertsissä. Mut joo, semmonen töräys tällä kertaa ja toivottavasti joku jotain jostakin tajus, en tiedä. Itse on oikeasti siis ihan täysin noob. Tuossa touhussa on vasta noin oikeastaan vuoden verran vasta kikkaillut tuon
ohjelman kanssa, että koko ajan tässä on opettelua, mutta tosi hauskaa.